Mun oma silpomisen vastainen työ alkoi 3 vuotta sitten Keniassa. Mä olin siellä viikon ajan paikallisten maasaityttöjen kanssa pienessä turvakodissa, jonne tytöt oli paennut sukupuolielinten silvontaa ja lapsiavioliittoa. Yksi näistä tytöistä teki muuhun lähtemättömän vaikutuksen. Tämän tytön nimi on Elisabeth ja hän pakeni 9-vuotiaana sukuelinten silvontaa ja lapsiavioliittoa Tasarun turvakotiin. Hän käveli 3 päivää savannilla ilman ruokaa ja vettä, kunnes paikallinen nainen pelasti hänet tänne turvakotiin. Meidän tavatessa Elisabeth oli 17-vuotias ja silloin haaveili koulun käymisestä loppuun ja siitä, että kouluttautuneena nuorena naisena hänellä olisi mahdollisuus toimia aktivistina silpomista vastaan. Mä kävin tapaamassa Elisabettia tasan 1 vuosi sitten uudestaan. Silloin hän asui kotonaan sen jälkeen, kun hänen isänsä oli hänen pakonsa jälkeen uhkaillut tappaa hänet. Kaikista suurin suru, mitä nämä tytöt siellä turvakodissa kanto, ei ollut välttämättä se trauma silvotuksi tulemisesta, vaan se, että paetessaan omasta yhteisöstään hän oli joutunut jättämään omat perheensä ja katkaisemaan välinsä heihin. Elisabeth oli yksi niistä, mutta myös yksi niistä onnekkaista, jotka oli pystynyt solmimaan uudestaan suhteensa vanhempiinsa. Silloin 1 vuosi sitten Elisabeth oli noin 20-vuotias nuori naisen alku, ja hän oli alkanut työskentelemään täyspäiväisenä aktivistina. Hän sai mun julkaisemien juttujen kautta Suomesta itselleen rahoittajan, ja tämä rahoittaja on mahdollistanut sen, että Elisabeth on pystynyt keskittymään täysin aktivistina toimimiseen. Mä kävin kuuntelemassa Elisabettia paikallisessa kirkossa, jossa hän antoi puheen 100-päiselle yleisölle. Siinä sen kirkon etupenkissä istuessa, niin musta tuntui, että mun työllä on ollut merkitystä, kun mä oon nähnyt yksittäisen ihmisen koko muutoksen kehityskaaren ujosta 17-vuotiaasta tytöstä, joka on täysin rikkonaisesta perheestä, siihen naiseen, joka oli mun edessä, jonka vanhemmat on tällä hetkellä ylpeitä Elisabetin tekemästä työstä. Elisabeth on vaikuttanut tähän mennessä yli 1000 ihmisten asenteisiin ja mielipiteisiin. Hän käy kertomassa kylissä, kirkoissa ja kouluissa silpomisen ja lapsiavioliiton vaaroista ja haitoista, ja myös kouluttaa paikallisia maasaityttöjä tulemaan samanlaisiksi aktivistiksi kuin hän itse on. Elisabetin tarina on henkilökohtaisesti kannustanut ja aktivoinut mua jatkamaan mun omassa työssä. Elisabeth on yksi niistä esimerkkeistä, jotka on näyttänyt, että kulttuurin itsensä sisältä kumpuava muutoksen halu ja tarve on mahdollista myös sen avulla, että me suomalaisina annetaan resursseja jo tämänhetkiseen taisteluun, joka on käynnissä siellä joka päivä. Elisabeth ja hänen kaltaisensa tytöt tarvitsee meidän kaltaisia tukijoita joka päivä. Minulle silpomisen vastainen päivä on joka päivä. Tule mukaan.